Olemme jälleen täällä ja setä on tuossa vieressä. Ja koska, kuten varmaan tarkkasilmäisimmät ovatkin jo huomanneet, niin on aika sillain katharttista. Siis silleen, että tosi paljon kulminoituu silleen tosi voimakkaasti ja väkevästi ja jotenkin sellaisia kokemuksia, että asiat niinku räjähtää jotenkin sille ihan totaalisen vituiksi ja sitten kuitenkin jollain ilveellä sitä on sitten niinku sen jäljiltä jotenkin sitten kuitenkin sille aika syvässä rauhantilassa. Ja on ehkä tultu sillä havaitsemaan se, että se sellainen loputon jotenkin menneisyyden perkaaminen ja sellainen niin kuin, tavallaan hieno säätäminen asioiden kanssa, niin siinä on semmoinen tietynlainen niin kuin loputtomuuden kokemus. Ja sitten kun jotenkin tavallaan sen kaiken pyörimisen niin kuin taustalla on sitten kuitenkin yhä enemmän ja enemmän tullut näkyväksi se sellainen olevaisuuden tila, joka sitten kuitenkin ollut siellä jatkuvasti, mutta koska se fokus on ollut niin syvästi siinä tavallaan puuhailussa, niin se on jäänyt sinne tavallaan piiloon tietyllä tavalla. Ja tässä jotenkin yhdistyy se sellainen niin kuin lapsenomainen uutuuden viehätys tai sellainen, että kaikki on niin kuin sellaista tuoretta ja uutta kuin aamukaste kesäisellä niityllä. Ja sitten samaan aikaan siinä on läsnä myös se sellainen ihan jotenkin muinainen viisaus ja sellainen syvyys ja sellainen, tiedätkö, pastorit suurissa majesteettisissa hatuissaan, kivikammioissa, you know. Ja nämä on jotenkin sille elementteinä läsnä ikään kuin polaaripareina, mutta kuitenkin täysin samankaltaisina. Tai että näistä molemmista elementeistä on tavallaan löydettävissä se sama sekä myös sit se täysin eri. Että tavallaan että ne pastorit siellä kammiossa, hirveä kokemus ja syvyys ja muinaisuus, näin sitten on lapsi vasta maailmaan tullut, kaikki on uutta, wow. Ja sitten niissä on kuitenkin se jokin, mitä nyt tässä sanoilla voin vain haparoivasti pyrkiä tavoittamaan, sitten kuitenkaan tavoittamatta, mutta uskon, että tiedät, mistä puhun. luotan siihen. Nyt jotenkin on sellainen meininki myös, että siitä sellaisesta, niin kuin minä luon tässä nyt tämän minun maailmani, minun ajatuksilla, minun tunteilla, minun teoilla. Se on ollut niin kuin hirveän hyvä larppi. Ollaan tosi kivoja juttuja sillä saatu, mutta se on vanhentunutta. Ja tähänhän niin kuin vaikuttaa tavallaan se vallalla oleva olevaisuuden tavallaan sävy. Ja se sävyhän on tässä nyt harppanut sillain aika huolella, terveisin, että on tullut itsekin oltua tuossa hevonkuusessa viimeinen puoli vuotta jollain tasolla kalibroitumassa ja kalibroimassa tätä kaikkea, koska tässä nyt jossain ihan ihmeellisessä roolissa näköjään ollaan tässä pelissä. Mutta se on niinku, se, you know, sille on varmaan niinku havaittavissa myös, kun sitä omaa olemista tarkastelee, että sellainen niinku unelmakartoitus ja sellainen puskeminen, niin joku semmoinen kuminen lasiseinä tulee siinä sit vastaan. Ja se missä se niinku gold on, ja tää on nyt sit oma läppä. Tän on pöllinyt ihan täysillä, mutta tavallaan
we're going quantum, we're already quantum. Ja tavallaan, että miten se niin kun näyttäytyy sit käytännössä, niin on se, mä laitan tähän krediitit joskus, jos on johonkin, mihin voi krediittejä laittaa, mutta niin tää ei ole mun läppä. Että tavallaan sen sijaan, että on joku, tavallaan sinä, joka luo, joka menee pisteestä A pisteeseen B, niin sen sijaan, koska kaikki potentiaalit on läsnä koko ajan, ja se, mitä me todellisuudessa olemme, niin olemme se meri niitä potentiaaleja. Nyt pysy messissä, please. Mä tiedän, tää on ihan silleen, tai ehkä ei, en tiedä kuka oot, mutta anyway. Niin koska me olemme se tavallaan saavillinen kaikkea, niin siellä saavillisessa kaikkea on olemassa ihan kaikenlainen kokemus, kaiken sävyinen, kaikenlainen, no, näin. Ja sit kun päästään siitä identifikaatiosta riittävän pitkälle, että olisin tällainen erillinen ihminen, joka täällä puuhaa näin, vaan että antaudun sille kokonaisuudelle, joka olen, ja sitä kautta huomaamalla sen ymmärryksen läsnä ollessa, että olen tämä kaikki, huomaamalla asioiden olevan jollain tolalla, ja se nyt on sitten niinku millä tahansa tolalla, niin sitä kautta voidaan tehdä huomattavia harppauksia monen sorttisissa asioissa tässä elämässä. Että tavallaan no, ehkä tämmönen Henkkoht-kokemus tähän jotenkin tuomaan sellaista kontekstia. Olin jotenkin tosi syvällä, siis niinku ihan muutama päivä sitten sellaisessa kokemuksessa, että on jotenkin tosi uupunut ja että tämä on nyt ihan liikaa ja näin. Setä siellä huokailee syvään, että jep, meno oli menoa ja että nyt kaipaan lepoa hirveästi ja näin. Ja se, koska olin syystä tai toisesta valinnut identifikoitua tällaiseen hahmoon, niin se kaikki muotoutui sen ympärillä tukemaan tätä olevaisuuden tilaa. Ja sitten kun kerin sitä sit vähän taaksepäin, niin kaikki tavallaan parametrit niin mullistuivat täysin. Niin. Tää on toisaalta jotenkin tosi haastavaa käyttää sanoja näiden asioiden kanssa, koska niin, meidän kieli on ehkä muotoutunut sillä hieman toisenlaisten aikakausien aikana, milloin on vallinneet hieman erilaiset lainalaisuudet, niin tää on nyt vähän tällaista käpylehmillä avaruusraketin rakentamista, mutta me yritämme parhaamme. On paljon sellaisia olemisen tapoja, toimimisen tapoja, joihin on ikään kuin ei nyt jymähdetty, koska se kuitenkin kulkee, mutta on kerätty hirveästi niinku sellaista massaa tai sellaista, että on investoiduttu sellaiseen tietynlaiseen toimimiseen, olemiseen, kaikkeen muuhun näin. Ja siis se kaikki tavallaan, ja siis tää on nyt kaunis juttu, murenee minkä tahansa sellaisen tuoreen idean tai olemisen tilan. Kyllä niin tavallaan tiedät sisällä, tai tiedät sen, kun sul niin iskee semmoinen jotenkin tosi fresh olotila jostain, niin sehän niin ylikirjoittaa jotenkin niin ihan kaiken. Niin tämän tyyppinen kokeminen tuo tosi vaivattomasti sellaista
sitä niinku uutta, koska niinku nyt astrologia, hörhöt ja niin edespäin, niin Age of Aquarius ja noin edespäin. En ole itse hirveän syvällä pelissä, mutta olen ymmärtänyt, että tämä on ollut tällainen taitekohta, että nyt niinku, tiedätkö, bileet ja näin. Niin, niin. Tuossa on hirveästi niinku painolastia ja massaa tuossa kaikessa sellaisessa vanhassa toiminnassa. Ja kaikessa semmoisessa, mikä nyt niinku, kun katselee ympärilleen, huomaa, että ei saakeli, tämähän on kaikki tavallaan ihan ilmiliekeissä täällä. Niin se osasto, niin sen sijaan, että tässä nyt olisi hirveän semmoinen, jotenkin nyt tämä niinku lineaarinen ajattelumalli, missä ollaan hirveän pitkään oltu, että jotenkin että pitää nyt niinku silleen työllä ja tuskalla jotenkin purkaa se vanha ennen kuin voidaan sitten työllä ja tuskalla rakentaa se uusi. Niin ei, vaan se voi oikeasti olla, ja niinku se onkin juuri näin, että ymmärtämällä sen, että voi huomata asiat olevaiseksi, ja siis tää on nyt, että mä en nyt mistään helvetin norsunluutornista tätä horise, vaan tää on niinku todella, niin kuin, olen itse tässä aivan polttopisteessä tämän asian kanssa. Olen niin kuin, juuri tässä irtipäästön ja tuoreuden sallimisessa. Niin kuin, että nyt puhun niin kuin, sillä, että I'm with every single one of you that, you know, stumbles upon this video. Niin kuin, just putting that out there. Joo. On hirvittävän oleellista muistaa, ymmärtää, sisäistää se, että kun puhutaan kaikkeudesta, niin se on niin kuin kaikki. Ja jos puhutaan tällaisesta rakkauden ja myötätunnon kautta, kaiken uudeksi ja tuoreeksi ja näin, niin sehän tarkoittaa siis sitä, että mitään ei jätetä sen ulkopuolelle. Ei siis ja tarkoitan ei mitään. Siis että ei mitään kohti ei voi osoittaa sormella ja todeta, että tämä, niinku, kaikki on rakkautta, mutta tämä ei ole. Tai että toi tyyppi, tai että toi toimintamalli, tai toi. Ja se on niinku oleellista. Se on niinku silleen of utmost importance. Ei siksi, että jotenkin voisimme sitten iloisesti toimia niillä tavoin, jotka sitten kuitenkin koemme täällä sydämessämme, että no en välttämättä halua nyt aloittaa sarjamurhaamaan. Niin voidaanko silti poistaa se sellainen jännite siitä, koska tavallaan siinä kohtaa, kun jotain pusketaan, että tämä on nyt väärin, tämä on nyt pahaa, tämä on nyt näin, siihen syntyy sellainen tietynlainen jännite, sellainen poistyöntö, ja koska jotta voidaan sallia tähän ulottuvuuteen se kaikille rakastava ja kaikkea palveleva olevaisuuden tila, niin se vaatii sen, että kaikki nämä tällaiset jännitteet, puristeet, tällaiset, niitä ei ole. Ja kun niitä ei ole, syntyy se tavallaan tyhjiö, joka ei kuitenkaan tyhjä, vaan se ikään kuin bear fucking with me, koska nyt mennään. Se tila, se rauha, se pysähtyneisyys, mikä joka tapauksessa on, niin kun kelataan tarpeeksi ns. Taakse, mihin, you know. Ja sit kun on se tavallaan pristine, tiedätkö, se tyyni järvenpinta, niin sit siinä tapahtuu se sellainen alkemian happening, jolloin se kaikki tuore,
valtavan hyvä, upea, niin se hyöky allan lailla valuu olevaisuuteen ja siis tälle tasolle ilmentymäksi. Siis sehän on olemassa jo, muistamme sieltä kvanttiosuudesta tätä paatosta. Joo, että näin. Ja tämähän on niinku as within, so without, niin ulkona kuin sisällä. Eli tavallaan oli se niinku elementti tai ilmentymä sitten ulkoinen tai sisäinen, mitä kohden jotain sellaista vastustusta ja sellaista. Niinku, tässä on nyt, niinku, kun tämä on nyt niin nyanssinen juttu, siis kun tästä voi vääntää niin monta juttua, mä niinku parhaani mukaan tässä nyt käännän tätä koodia, että kyse hän ei ole siitä, että vaikka sallisi itsensä huomata rakkauden kaikessa, että jotenkin lähtisi, että se olisi jotenkin silleen vaarallisesti jotain potentiaalia sille, että lähtee toimimaan jotenkin. Et tässä, okei, no niin, myös taustalla se luottamus. Ja luottamus mihin? No, siis luottamus. Siis kun sehän tässä nyt on kans niin aika silleen erikoista, että jos sä luotat johonkin, että sä luotat johonkin ideaan, johonkin ajatukseen, johonkin whatever it is, niin silloin on asioita sen ulkopuolella, mihin sä luotat. Eli silloin se, että luotatko sit näin. Mutta kun luotat vaan, sanat on niin käpylehmiä, mutta siis niin se myös tuo sen sellaisen pehmeyden tähän kaikkeen. Ja näin. Näin täydellisessä maailmassa jatkamme harjoituksia. Sedältä terveisiä tuolta pöydän alta. Joo. Semmosta.